turvallisuusalan tehtäviä voi hakea avoin sosiaalinen tyyppi, joka tulee ihmisten kanssa toimeen ja löytyy maalaisjärkeä. Aiempaa kokemusta ei välttämättä tarvii, että täältä saa ihan hyvän startin turvallisuusalan palveluun. Parasta palvelutyöskentelyssä on se, että ne on tosi hyvä työporukka täällä. Jokainen työpäivä on aina yhtä hauska. Työpäivässä tekee hauskan se, että työkaudella on tosi hyvä huumorintaju. Läppää lentää ja hauskaa on. Mä suosittelen Palmiaa työpaikkana. Se on kotimainen, ne on tosi monipuoliset kohteet. Me on tosi hyvä työporukka. Jos haluat työskennellä kaupungin ytimessä turvallisuuspalveluissa, niin tuu meille töihin.